kuitenkaan ehkä aikaa. Jos me otetaan yksi keskeinen ongelma, joka liittyy tähän työnantaja-työntekijä-asetelmaan, niin se on työnohjauksen käsite, eli toisin sanoen mitä tehdään. Ja nyt mä otan esimerkin tämän, mitä Tomi nosti, tämän bussikuskit. Meillä ei ole mitään estettä sille, etteikö linja-auton kuljettajat vois osallistua reittisuunnitteluun ja aikataulusuunnitteluun. Koska ne on ne, jotka tietää, milloin bussit on täynnä ja milloin siellä on vähän väkeä. Ne on ne, jotka tapaa asiakkaita. Mutta meidän ajatus on se, että ajattelu ja tekeminen tässä yhteiskunnassa, niiden pelisääntöjen, niiden dynamiikkojen mukaan, mihin puheenjohtaja viittasi, että se on erillään. Meillä on erikseen ajattelijat, erikseen tekijät. Ja tämä on fundamentaalisesti vanhentunut lähestymistapa työhön. Meidän täytyy saada suunnittelu, tekeminen, ajattelu ja tekeminen yhteen. Ja siihen ei ole mitään esteitä. Jos me ei saada näitä yhteen, niin se mitä me rakennetaan vähän arvoa luovia ympäristöjä. Ja se on just se yhteiskunnallisesti kaikkein ongelmallisin asia. Silloin me luodaan halpatyötä. Ja nyt se on se, mitä itse asiassa tapahtuu juuri nyt esimerkiksi liikenteessä. Ja kysymys ei ole bussikuskien osaamisesta, vaan niiden johtajien osaamisesta, jotka ohjaa sitä systeemiä. Ja se niin kuin ohjausmenetelmä, joka perustuu tähän Tuomaksen maailmaan, se on vanhentunut ja väärä. Ja tämä meidän täytyy uskaltaa sanoa.